Niin, tässä on tää Sebanin kartta ja tossa on ton lähtöviiva. Alakumpani tiukkaa mutkaa ja sitten tämmöstä syheröä ei sun taas ole. Saa nähdä, kun päästään ekoon katsomaan, niin se näyttää tuolla luonnossa, mutta haastava on. Haastava on. No niin, sitä on suomalainen poika taas kaukana kotonta. No joo, ollaan täällä Malesian Kuala Lumpurissa ja Sepangin moottorirata on tää paikka. Ja tässä on ratavarvojen portilla ja vihreä valo palaa tuolla, että nyt on kaiken lupaa vetää. Miltä se Mikko näyttää tää Kuala Lumpurin rata? Tää on tää vitosmutka ja tästä vielä se leikkaamaan sitten, että ruoho pöllähtää, niin hyvä tulee. No mut rallimiehelle tähän sekin onnistuu. Kyllä kyllä, ei saa liippiä lähteä kuitenkaan, että tossa ei kuitenkaan veton päällä auta yhtään mitään. No niin Mikko, se olisi ensimmäinen kisapäivä lähdössä käyntiin. Mitkä fiilikset? Ihan ok, ei se mitään, että vähän jännittää ja katsellaan, mutta kaikki on hyvin tähän mennessä. Että tämmösiä renkaat ei saa ottaa kyllä käyttöönsä alapuolella. Tää on rallimiehen renkaat, nää renkaat. Me koetaan välttää tätä non-asfalt-pintaa, että se on niinku huono. Ei tiedä miten. Mikko, täällä Malesiassa on äärimmäisen tärkeää, kun on kuumat olosuhteet, niin pitää tuosta nestetankauksesta huolta. Miten siitä huolehittu? Siinä auttaa tämä, mutta Madrockia auttaa siihen, että Madrockia nauttii riittävästi, jaksaa vetää kelimiä keliin.
There's somebody. Yes. Pitu? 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 Yes. Pitu? Thank you. Aika raju veto oli. Viimeinen rivi, viimeinen lähtöruutu, järkevä viksu ajo ja podiumi kakkosena. Ei nyt kyllä uskonut. Thank you. Thank you, thank you also. Thank you for this year. Hey, Dim. Yeah, thank you also. Dim. Congratulations and thanks our running guests. Now enjoying your champagne.